Terve! Nyt on sunnuntai 6. maaliskuuta 2016 ja ollaan tultu taas hiihtolomaa viettämään tänne luostolle. Mutta tosiaan ensimmäinen päivä hiihtolomasta ja mä oon nyt tässä pyhälle tulin laskemaan ja vähän jännyin fiiliksi alkoi tää päivä, kun uusia kamoja on kovasti tai uusi lauta ja en oo tällä kaudella kertaakaan ollut laskemassa, niin mitä tästä tulee, mutta tosi hyvä meininki on ollut, kun tekniikka on parantunut tosi paljon viime kaudesta ja vaikka tosiaan en oo kertaakaan tällä kaudella laskenut, niin sitä uusi lauta on jotenkin, siitä on varmaan merkitystä tietysti tässä hommassa. Mä oon treenannut switchinä laskemista ja pari rinnettä nyt on laskenut sillä, että koko matkan autotana niin mennyt switchinä ja ihan hyvin sekin lähtenyt syymään. On jopa saanut normaali laskemisen tekniikoitakin hyödyntää siinä, että kunnolla on saanut kanttia, painanut kantille ja jopa vähän leikkaavuuttakin tuntunut, että välillä olisi ollut. Että näin vanhemmiten niin tuntuu, että fiisaustakin tulee päähän enemmän ja enemmän, kun YouTube-videollakin oppii laskemaan.